Morjesta vaan kaikille, se on Jarsse täällä. Tänään pelaillaan tämmöstä sukelluspeliä nimeltä Depth. Ja pelin idea siis yksinkertaisessaan on 2 haita versus 4 ihmistä. Ja jotta tosiaan peli ei menisi pelkästään kämppäilemiseksi Team Deathmatchin muodossa, jossa hait yrittää jahdata ihmisiä. Niin tässä pelissä on tosiaan tarkoitus näiden sukeltajien kerätä ja ryöstää merenpohjasta aarteita. Ja sen jälkeen kuljettaa ne pinnalle ja samalla yrittää selvitä haitteen hyökkäyksistä. Molemmilla puolilla on 30 elämää. Ja sitten kun ne loppuu, niin se osapuoli totta kai häviää. Meikäläinen ei ole pelannut tätä kauhean montaa erää, joten jos katsomossa on kauheasti pelin veteraaneja tai muuten vaan tyyppejä, jotka pelaa tätä peliä paljon, niin mä kehotan ehkä sulkeen silmät. Koska, tai ainakin, niin, en tiedä. Tosiaan, katsotaan mitä käy. Mä en oo tosiaan päässyt hailla pelaamaan ikinä, enkä pääse nytkään, vaan Alejandro sukeltaa meren pohjaan. Mapista en nyt mene takuseen, mikä mappi tää nyt oli. Mutta joo, tosiaan meidän tarkoitus olisi seurata Steve Robotia ja yrittää välttää samalla haita. Eli katsotaan kuinka tässä käy. Joo, nom vaan teillekin pojat. Okei. Eli näyttäisi siltä, että tuolla. No joo. Tiimityö on tosiaan aika tärkeää tässä pelissä. Ja kuten näkyy, kiitos kaverien, meikä jäi eloon. Mitä noit? No joo. Kannattaa yrittää mahdollisimman hyvä nurkka ja pysytellä siellä, sillä sen avulla sä pystyt luultavasti välttämään sen tapetuksi tulemisen. Mutta toisaalta sä et pysty keräämään noita arvoesineitä, jos sä et liiku mihinkään. Okei, hai! Oi, little mouse! Little mouse. Onko joku verran lagiongelmaa sitten täällä vai? Joku ainakin kitisee lagaamisesta. Vai kuvittelenko mä vaan? No, se oli kuollut jo. Perkele. Säikähin suotta. Okei, myöhästyin. Steve menee tuolla. Ui. Mä luulen, että hait on tulossa myös täältä. Jep. Huti ja huti. Sille kaveri on... Se oli lähellä. Se oli todellakin lähellä. Kuten näkyy, on paskanen loppu. Siinä meni hai. Miksi se ei tehnyt mitään? Ei niinku tehnyt mitään. Noin. Toinen. Samaa hengenveto. Meillä on 2 elämää näköjään enempi kuin niille. Mikä on ihan hyvä juttu. Hyvä juttu. Mä kokeillaan että mä sain sen itseasiassa. No ei se okka mikään ase saakeli. Joo, my bad. Kaveri on siellä näkyy aika kusessa, mutta me ei päästä sitä enää auttaa, vaan
mahdollisimman nopeasti seurataan Steveä. Steve heittelee kolikoit mennessä. Okei, näyttää siltä, että Hai on tulossa. Hai on luultavasti tulossa. Ja okei, tää on meidän seuraava paikka. Ei muuta kuin tänne kämppäilemään sitten vaan joo. Kämppäilemään. Ja luulen, että ne tulee tuolta ylhäältä. Jep, tuolta varmasti. Ei. Ei, sieltä ne tulikin. Tää haikaksikko ei oo ollut ihan niin niitä parhaimpia mihin mä oon tottunut, mutta... Tai Little Mouse on varsin hyvä hai, mutta tää sen kaveri ei oo ehkä ihan niin hyvä. Kannattaa minun tosiaan ottaa täällä... Mihin nää kaverit oikein menee? Stick together, bitches! Oh, siinä. Okei. Tappakaa se! Selvisin. Mutta niukin naukin. Jei. Ehkä mä tän tilalle hommaan harppuunapössyn. Se on ollut ainakin omasta mielestäni melko tehokasta käytössä. Vittu, mikä nyt on? Mä oon myös alaspäin, no joo. Mikä kattoo, et mikä hei... Pyrkö. Oi. Ja tässä pelissä on oma klaustrofobinen tunnelma aina silloin tällöin, kun kuuluu vaan, kun sydän tykyttää ja sit tietää, että jostain se taas tulee. Siellä oltiinkin vielä. Fail. Ei tarvitse kantama riittää ihan noin kauas. Toinen hai on tulossa luultavasti tuolta. Taidetaan itse asiassa voittaa tää pian vielä. Tai sitten ei. No joo. Meikäläiselle ei nyt ihan niin hirveän hyvin mene, mutta... Tässä on tietysti vielä se riski, että meidän pitäisi yrittää päästä täältä pois. Vittu. Joo. Taitaa olla viimeinen itse asiassa luukku, jota toi Steve availee, joten tämän jälkeen pitäisi vielä lähteä pyrkiin pintaa kohti. Miksi? Miksei mun harppuuna teho? Otetaan miinaa muuten saadaan vielä haukut, kun räjäytetään toi miina ja itsemme siinä samassa. Okei, siellä. Joo, ei mitään. Haitaan 8 ja meitä on 14. 14 elämää vielä meikäläisillä ja 8 hailla, joten ei paha. Vauhtia, Steve! Ja koko päivä aikaa. Joo.
Yritän samaa temppua taas tuolta noin täysillä vai... Ok. Sitten vaan talla pohjaa ja helvettiin täältä. Täältä vai? Okei. Seuratkaa Steveä. Steveä ja Fisuja. Nyt. Tää muuttuu paljon vaikeammaksi, kun pitäisi täällä avomeressä yrittää päästä noita haitapakoon. Ehkä mä otan tän ja... Mä otan tän. Oh. Toi just toi vauhti. Vittu. Oi! Sillä lailla. Sillä lailla. Kiva. Kaikki kuolee koko ajan. Tää voi mennä vielä tiukoille. Tuu nyt, Steve. Tää on nimittäin tän pelin aina haastavin vaihe, että pitäisi yrittää päästä pois täältä. Hengissä meinaan. Ne hait blokkaa Steven. Ja ne pystyy itse asiassa tekemään sen tosiaan, että ne onnistuu pysäyttämään Steven hetkeksi, mutta ne ei pysty kai tuhoamaan sitä. Käsittääkseni. Eihän se olisi muuta mitään järkeä. Ei olisi mitään järkeä muuten, että jos ne pystyisi sen niin kuin tuhoamaan. Steve! Siinä sulle. Siinä sulle. Yksi hai jäljellä. Yksi hai jäljellä enää ja sit se olisi siinä. Sit se olisi siinä. Tule nyt, Steve! Ei voi olla noin hidas. Voi näköjään. Me taidetaan onnistua. Ei. Oi, hitto. Mä luulin jo hetki, että meikä on mennyttä. Mutta se hai otti osuman tosta. Osuman siitä miinasta onneksi. Okei, Steve hinattiin ylös ja me voitettiin. Meikäläinen sai Revenge Awardin ja... Okei, ei tainnut kauheasti muuta tullakaan sitten. Jep. Tää peli oli tämmönen tältä erää. Tulkaa mukaan ensi kerrallakin. Jarsi kiittää ja kuittaa. Moro!